Oot sä Spiku koskaan miettinyt rinnakkaistodellisuuksia? Tästä yhdestäkin pakenemisessa on mulle ihan tarpeeksi. Mieti vaikka tätä bisseä. Jos sinne sukeltais ja sit valitsis yhden noista loputtomista kuplista ja tunkeutuis sen sisään, ja se olisikin kokonainen maailma, jossa olisi ostari ja ostarin olioita, jotka istuis tälleen samalla lailla ja vetelis bisseä, tai mitä se oliskaan, mitä siinä todellisuudessa vedetään. Ja ne oliot tsekkaas se litkukuplia ja kelais, että mitä jos noissa kuplis olis maailmoja ja ostariolioita ja... Pitäskää sus Paku käydä kusella. No sehän tässä just on kuumottavaa. Et mitä jos me ollakin vaan jonkun jättimäisen ostariolion juoman kuplassa. Justiin roiskumassa johonkin jättimäiseen kusilaariin. Eikä me ees tiedetä sitä. Katso ympärillesi. Maailmanloppu tuli jo. Turhaan sä tollasia pähkäilet. Mut kyllä mä voin ton sun bisse vetää, jos sua ostarioliot huolettaa.